Syyllisyys on siitä hankala tunne, että siinä on nämä kaksi ääripäätä. Toisessa ääripäässä on se väärä tarpeeton syyllisyys ja toisessa ääripäässä syyllisyys, jota ei myönnä itsellensä. Kun ihmisellähän on taipumus siihen, että oikeinkin syyllisyyden kohdalla hän työntää sen vastuun toiselle ihmiselle. Ja niin kuin tiedämme, esimerkiksi lapset. Jos hän lapsi on motannut toista ja häntä siitä vähän nuhdellaan, niin lapsi puolustautuu sanomalla, että no kun se katsoi mua sillä tavalla tai se irvisti. Tai no niinhän se Aadamkin teki paratiisissa. Hän Jumalalle sanoi, että no vaimo tai nainen, jonka sinä minulle annoit. Mutta missä se Aadamin oma tahto oli silloin, kun nainen antoi omenan? Missä oli Aadamin vastuu siitä omasta teostansa? Oikeastaan hän oli sokea sille omalle syyllisyydelleen. Mutta jos me lykätään vastuu meidän syyllisyydestä toisen niskoille, niin silloin me oikeastaan myrkytetään sekä oma elämä että toisen elämä. Ja silloin me ei myöskään voi ottaa vastaan anteeksiantamusta, koska me kieltäydytään siitä, että me ollaan syyllisiä. Me pelätään hylkäämistä. Ja niinhän se teki Aadamkin, kun hän piiloutui silloin, kun Jumala häntä paratiisissa kutsui. Käsittelemätön syyllisyys voi muuttua itseinhoksi ja se vääristää meidän minäkuvan ja silloin meidän on vaikea ottaa vastaan anteeksiantamusta ja ylipäätänsä uskoakaan siihen anteeksiantamukseen. Ja silloin syyllisyys alkaa muuttua häpeäksi ja se on paljon vaikeampi tunne kuin syyllisyys konsanaan. Ja silloin me ikään kuin kuljetaan armon ohi, että meillä ei ole mahdollisuuttakaan vapautua syyllisyydestä. Kun ihminen tuntee syyllisyyttä, niin hän on oikeastaan jo aika pitkällä. Sillä kristillisen uskon ihan ydin sanoma on siinä, että syyllinen armahdetaan. Ja silloin, kun me tunnustetaan se meidän syyllisyytemme ja syntimme, niin me saadaan anteeksi. Täällä Johanneksen ensimmäisessä kirjassa vakuutetaan, että jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala on uskollinen ja vanhurskas ja antaa meille synnit anteeksi. Jumalan suurin toive on se, että hän voi antaa anteeksi ja armahtaa meitä. Siitä vakuuttaa Jesaja, kun hän sanoi, että kuitenkin Herra vain odottaa, että voisi olla teille armollinen. Hän nousee armahtamaan teitä. Armon evankeliumi vapauttaa syyllisyydestä, mutta entä sitten, jos mä oon saanut anteeksi ja kuitenkin mulla on vielä syyllinen olo? No silloin pitää nyt tutkia, että mitäs tämä syyllisyys on. Koska silloin saattaa olla kyseessä tämmöinen vaativa yliminä, joka on syntynyt siitä, että tämmöinen ihminen ei ole kokenut oikeastaan tämmöistä ehdotonta rakkautta ja hyväksymistä, vaan hänen on aina pitänyt se ansaita jollain tavalla. Ja silloinhan aina jää semmoinen riittämätön, kelpaamaton olo. Ja siellä, niin kuin täällä sisimmässä vaan tuntuu, että ei riitä. Jolloin sitä voisi kysellä, että kenen ääni se siellä kuuluu? Kenen ääni? Anteeksi antaminen vapauttaa syyllisyydestä. Mutta se ei tietenkään vapauta meitä vastuusta. Vastuun kantamistahan on se, että mä pyydän anteeksi, sovitan ja korjaan, jos mahdollista. Mutta semmoinen ihminen, joka on saanut anteeksi, niin hän saa olla vapaa siitä syyttävästä omasta tunnosta. Sitä ei tarvitse kantaa. Jumalan anteeksiantamuksen vastaanottanut ihminen saa jättää taakseen tämän syyllisyyden.
Siinäkin tapauksessa, että hän joutuu kantamaan tekojensa seurauksia vaikka loppuelämänsä. Terve syyllisyys on sellainen, että se varjelee meitä tekemästä tahallamme väärin. Ja se myös haastaa meitä sovintoon ihmisten kanssa ja Jumalan kanssa selvittämään asioita sekä ihmisten suhteen että Jumalan suhteen. Kaikkein vaikein asia on itselle anteeksi antaminen. Erityisesti silloin, kun me on tehty sellaisia asioita, jotka on hankaloittanut meidän läheistemme elämän, esimerkiksi meidän lastemme elämän. Silloin voi ollakin avuksi käyttää esimerkiksi rippiä. Vaikka rippi on tarkoitettu Jumalasuhteen korjaamiseksi, mutta joskus me tarvitaan ulkopuolisenkin vakuutusta siitä, että kaikki on anteeksi annettu. Ja oikeastaan, kun me ajatellaan sitä, että Jumala on meille antanut meidän syntimme anteeksi, niin mikäs minä olen pidättämään sitä anteeksiantamusta iteltäni? Mä joskus ajattelen ihan näin konkreettisesti, että kun Jumala on antanut mulle anteeksi, niin miksi mä laitan tämmöisen lautapalan tähän pään päälle ja estän sen anteeksiantamuksen tulemasta mun sydämeen asti? Siis, että me voidaan harjoitella tätä anteeksiantamista myöskin itsellemme. Ja ottaa vastaan se, mitä Paavali täällä sanoo. Mä liitän tämän Paavalin filippiläiskirjan sanan myöskin sellaiselle ihmiselle, jonka on vaikea ottaa, tai niin kuin, jonka on vaikea ottaa vastaan sitä itselle anteeksi antamista ja joka jatkuvasti syyttää itseänsä. Niin Paavali sanoo näin, että meidän on vain jatkettava eteenpäin siitä, mihin olemme päässeet. Kun meille on annettu anteeksi, niin ei katsota enää taakse.